Selvennyksenä American Eagle hopeakolikon voittaa hän, joka rikkoo minun Suomen ennätystuloksen 44-vuotiaan sarjassa minuutin soudussa. Katso videon lopusta, miten kommentoimalla osallistut 100 euron arvontaan. Yhteistyökumppanit kautta sponsorit on minulla matkassa, niin Kärkkäinen.comi, 10 miljoonaa € investointi automaattivarastoon, paketti liikkuu nykyään hyvin, Kippoja.fi, sieltä löytyy kaikenlaista isä- ja äitienpäivälahja ja vinkkilahjoja ja Bemari-kuskeille paitoja, sydänkohtauspaitoja sun muita. Kippoja.fillä niin ei ollutkaan sydänkohtauspaitoja, vaan rytmihäiriöpaitoja siellä oli, että ei ihan niin pahaa kohtausta tuukkaa, jos ajelee Bemarilla tai Audilla. Sitten kolmantena on rakennusurakointi J. Välikangas. Tekee kokonaisurakointia. Firman perustaja on huippukaivinkonekuski. Vierestä on itse paljon kahtellut siinä ja kateellisena kahtunut, osaspa itsekin pyörittää nui Enkkonia ja Kauhaa ja Lanaa. Fiat tulee nopeaa tasaiseksi, kun Jarno on puikoissa. Kiitos. 100 euron arvoinen osallistumisohje. Valitse Salita Concept 2 laite. Valitse harjoitus. Uusi harjoitus. Yksittäinen aika. Minuutti matkaksi. Alhaalta hyväksyntä. Sitten lähdetään soutaan, niin aika lähtee juokseen. Ja metrit lähtee etenemään. Sitten kun on minuutin soutanut, ottaa lopuksi kuvan näytöstä, niin jää metrit talteen ja ilmoittaa kommentteihin metrimäärän.